Hiljaa mulle! Hiljaa mulle! Hiljaa mulle! No niin, minä olen hoitaja Hirvonen, hoitaja Lindin sijainen. Ja toimin nyt tästä päivästä eteenpäin teidän hoitajananne. Tiedätkö sä, miksi mä oon täällä? Mä pärjään kyllä. Hiljaa mulle! Tämä tossa on Essi. Me pidetään Essistä huolta. Tämän päivän. Haluatko Essille vähän vettä? No, tykkäätkö Essistä? Essihän voisi muuttaa tänne asumaan. Mutta vasta sitten, kun sä pärjät yksin. Mä pärjään yksin. Hiljaa mulle! Mun digestive keksejä. Mun digestive keksejä. Hiljaa mulle. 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 Hiljaa mulle, kuole. Hiljaa mulle! Hiljaa! Pärjäänkö mä nyt yksin? Vastaa mulle. Hiljaa mulle. Vastaa mulle.
Hiljaa mulle! Hiljaa mulle!